Päivä pala! Tervetuloa tutustumaan nykyaikaiseen kebab-tehtaaseen. Kiitos. Olkaa hyvä vaan. Kiitos. Mennään tutustumaan uudenaikaiseen lihamyllyyn. Yrityksemme on perustettu vuonna 1945. Joo, kysykää vain. Mitä varten tuo traktori on tossa Mitä vittu se sulle kuuluu? Se on mun sunnuntai kärry. Mä kysyin vaan Mä vien mummon aina kauppaan sunnuntaina. Turpa kiinni. Eli tässä näemme meidän lihamonttumme. Tänne kaikki liha tulee, mitä on jauhettu. Se olisi voitu tulla pois. Pysy sä saatana siellä! Pysy siellä kuopassa! Hei! Hän oli vain yksi meidän työntekijöistämme. Hän jauhaa meillä täällä lihaa. Lähkä sä kysyä! Ja turpa kiinni. Hiljaa. Eteenpäin. Lippuu. Eteenpäin. Ja sitten lihamyllymme. Eli täällä näette meidän raaka-ainesäiliömme. Täällä on kaikki aineet, mitä Saanko mä tulla pois, kun mulla on pelut loppuja? jatketaan Täällä tapahtuu. Mirkku! Sä olet hiljaa. Sä pidät turpa kiinni. Mirkku! Mä sanon sulle, älä avaluukku! Älä kerro mitään. Kaikki satana teollisuusvakoja ja kaikki liikenteessä. Nyt tuli lähtö. Koko säkki lähtö nyt!